Sovittelusta on tullut käräjäoikeuksissa merkittävä tapa käsitellä osapuolten välisiä konflikteja. Irtisanomisasiat ovat hyvä esimerkki riidoista, jotka sopivat erityisen hyvin sovitteluun. Sovittelu on tuomarisovittelijan avustama koko päivän kestävä keskustelu, jossa erimielisyyttä käsitellään rauhallisesti pintaa syvemmältä. Näin osapuolten ongelmaan saadaan ratkaisu, jonka kanssa osapuolet voivat jatkaa elämäänsä raskaan oikeudenkäynnin sitä enää rasittamatta. Sovittelusta saadut kokemukset ovat olleet positiivisia. Sovitteluiden määrä lisääntyykin voimakkaasti. Sovittelu on oikeudenkäyntiä joustavampaa, edullisempaa ja nopeampaa. Valtaosa sovitteluun tulevista asioista saadaan myös sovittua. Sovinnossa on mahdollista ottaa huomioon paitsi osapuolten lailliset oikeudet, myös heidän tarpeensa, eli se, mikä kullekin on tärkeää. Sovittelu sopii lähes kaikkiin riita-asioihin. Konflikteille on yleensä yhteistä se, että asioiden lisäksi osapuolten tunteet ovat vahvasti latautuneita. Irtisanomisriidat ovat hyvä esimerkki tästä. Muut tyypillisesti soviteltavat riidat liittyvät asuntokauppoihin, perintöihin, lasten elatukseen, velkomuksiin, vahingonkorvauksiin sekä yrityselämään. Niissäkään ei ole yleensä kysymys vain rahasta. Jarmo irtisanottiin osastopäällikön tehtävästä vuosi sitten. Irtisanomisen syyksi ilmoitettiin tuotannollis-taloudelliset syyt. Jarmon mielestä taustalla olivat kuitenkin henkilökohtaiset syyt. Jarmolle irtisanominen oli nöyryytys, josta hän vaati huomattavaa korvausta. Sovitteluun päädyttiin, sillä molemmat halusivat sovun syntyvän ilman kallista oikeudenkäyntiä. Sovittelussa molemmat osapuolet tulivat kuulluiksi. Työnantaja ymmärsi Jarmon näkemyksen, ja Jarmo puolestaan hyväksyi tosiasian, että kehittyvässä yrityksessä hänen työtehtävänsä vähenivät radikaalisti. Jarmo ja työnantaja sopivat asian sovittelussa. Jarmolle oli arvokasta, kun hänen esimiehensä kertoi, kuinka paljon hän oli aina arvostanut Jarmon pitkää kokemusta ja kuinka Jarmoa oli kaivattu työpaikalla. Jarmo oli juuri löytänyt uuden työpaikan. Siitä huolimatta hän arvosti myös sitä, että osana sopimusta hänen työtodistuksensa kirjoitettiin uudelleen vastaamaan paremmin hänen ammattitaitoaan. Työnantajalle tärkeää oli se, ettei yrityksen työntekijöiden tarvinnut tulla todistamaan oikeuteen yrityksen tilasta. Kun asia saatiin sovittua, myös kahvihuonekeskustelut ikävästä irtisanomisvaiheesta päättyisivät ja yrityksessä päästäisiin keskittymään toiminnan kehittämiseen. Hyvän keskustelun jälkeen myös rahasta syntyi yllättävän helposti sopimus. Jarmolle oli tärkeää myös, että sopimus oli välittömästi täytäntöönpanokelpoinen. Irtisanomissovitteluissa on monta kertaa kysymys aika syvästä konfliktista, paljon muustakin kuin rahasta, näytöstä ja laintulkinnasta. Siellä on paljon väärinymmärrystä, loukatuksi tulemisen tunteita, erilaisia asioita, huonosti kirjoitettuja työsopimuksia ja muita, joista kaikista voidaan keskustella, sopia ja saavuttaa yhteisymmärrys, joka on parempi monesti kuin se oikeudenkäynnin jatkuminen ja sen antama lopputulos. Jos sinulla on ratkaisematon riita-asia, valitse ensin sovittelu. Lisätietoa sovittelusta saat käräjäoikeuksista ja oikeusaputoimistosta.